it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, I... About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Ah, yes. Well, go ahead, swish. Swish? How odd. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. Take it. Okei, nyt varmaan pitää tehdä jotain. Ei, kun mä voin hei vaihdella. Miltä se näyttää? How intriguing. Hei, tää menee nyt tosi vaikeaksi sitten. Mikä on nyt niinku hyvä? Voi roska. Mä ehkä jotenkin fiilaisin tämmöstä. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. What do you think? Se on ihan kivan näköinen. Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Yay! How did that feel? Good. A match. Your connection seemed particularly powerful, and the bond between you and your wand should only grow stronger. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Kiitos, kiitos. Oho, räjähti vähän kasvoille. Totakin voi painaa. Mut siinä lukee, että älä paina. Kyllä mä silti sitä haluan painaa. Uppista! Kissa! Töpö pikku kisuliini. Pitääks sen pyöritellä toka koko päivän? On siinäkin työ. Welcome to J. Pippin's Potions! Pippin's Potions! Saatiin kaulahuivi. Siis nää yksityiskohdat. Aivan ihania. Okei. Mitäs potioneita saatais? Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. No mehän ei nyt mitään ökyrikkaita niinku olla, mutta aina on nolla. Okei. Focus potion resepti. 1200. Herra iestas. Mitäköhän tuolla niinku keittyy? Se on kivan väristä. Let me guess. You're after something fresh. Something fresh. No toi on ilmasta. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Oho. Löytyi rahaa. Toivottavasti se ei ollut ton äijän rahat, mitkä me nyt just vietiin. Kurpitsoja! Kiar! Nyt me voidaan laittaa kaulahuivi kaulaan. Hei! Arvaatteko mitä? Nyt kun me saatiin toi kaulahuivi, niin mäkin voin laittaa sen kaulahuivi. Mulla on tämmönen oma. Mulla on luihuisten kaulahuivi itelläkin. Ettei ainakaan tuu tarpeeksi niinku lämmin. Mikäs tämä on? Oho! No, tuli tehtyä pienet tämmöset puutarhat touhutkin tossa. Ne on niinku tämmösiä lukkoja ihan sikana. Siihen tuli just portaat! Let's look at what we have, shall we? Shall we? Small potion stage. Pitäis hirveesti jotenkin saada, tiettäkö, raheja löydettyä, eli... Chest! No voi ihan punainen hattu, eihän tuo nyt toimi millään tavalla meille. Ei tuolla olisi joku arkku. Siellä on taas lentävä sivu. Kissa! Hän pitää rapsutella. Sebastian! I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. Hetkone! Oh no! Leviosa! Ei tää ei niinku... Ei kun sitä pitää väistää silloin kun se on punaisena. Confringo! Noni. Confringo! Are we weakening him at all? Me kuollaan ihan just, mut ehkä... Confringo! Ai... Ui että kun oli lähellä! Ei me kuoltiin. Voi roska! Try again. Punainen väistä. Oranssi suojaa ittees. Hogsmeade, here I come. Leviooso ei tee yhtään mitään tähän tyyppiin. Bombarda! Ei nyt saa kuolla. Ei!
ei niin lähellä! Okei, en mä kuollutkaan, mä en kuollutkaan. Okei, tänkaan. Mitä mun pitää vänä? Mitä mä just tein? Are you all right? No, just just. We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Ai että ku... Noin vaan. Talo kasaan. Siitä. Lucky they didn't do much. Nice. Kattukaa noita hattaroita, kun ne tanssii. En mä kestä, vähän sypeä. Jos mä vaan menen tähän. Korjasin, mutta en tiedä mitä. Tein vain taikoja. Mr. Hill was just singing your praises. Juodanko kuppi teet? I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Kyllä. Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. Arkku! Rahea. Mennäänpä sitten Kalejalle. Gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Oh no. Let's go. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. No, yhdessä me se tehtiin. Sä olit vähän niinku se, joka otti kaiken damagen ja mä vaan takaa ammuin. In Hogsmeade. That's never happened before. Deal with that. Oh no. How timely. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Can't drink butterbeer forever. Miksi on tommonen? Mitä ihmettä? Oho. Me vaan otettiin joku leivonnainen. Olisikohan yläkerras ollut? No miksi täällä olisi yläkerta, jos täältä ei löytyisi mitään? Back. Yes. 45. Rahea, rahea. Sitä me taivotaan. Yes. Mitä mä sanoin? 84. Kyllä Kenshinia on tullut pelattua, kuulkaa. Tämmösiä paikkoja ei oo turhaan. Yes. Okei. Okay. Täällä on vähän sotkusta, sanoisinko. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were kattukaa wearing armor. Hiuksia. No it had that ihanaa. Dark glow, like the dragon collar. Goblin silver! Ready for another round? Yes. I think so. Apologies in advance. A kolme vastaa. Hetkonen! Windows. Olipas helppo. Incendio! Getting it! Äijän tules. That's the door we need to reach. Okay. Siisti. Me vaan sniikkaillaan täällä kaikessa rauhassa. Hei, äijät. Pois sieltä ovelta. No ei tääkään auta. Ei niinku kiinnosta pätkän vertaa. Eikö vieläkään kiinnosta? Oho, mä ammuin sitä. Tää meni noloksi. Sebastian, tee nyt jotain. Äiti. Pilo, pilo, pilon. Just noin. Kipi, kipi, kipi. Let's go. Blast. Librarian's still here. Oh, no. Quick, behind the bookcase. No, me vaan kipitetään ihan sikanopea. Oh no. Oh no. Yes. Sitten tätä reittiä. Kato sä sinne. Toi käsi, kattokaa sitä. Oh my god. Kuka täällä riehuu? Pyöritys. Mä säikähin sua, Sebastian Sakeli. Who have we here? Upsis. Sebastian Solo and his new little friend. Pitäisikö täällä vähän niinku sytytellä vaikka valoja päälle? Lumos. Traces of ancient magic. I wonder if I can hit the rune with a spell. Oho. No sehän olikin helppo. Oho. Mitäköhän mä tein? Jesus Christ! Mitähän ihmettä?
Okay. You cannot be serious. Ei mulla ole sulle yksi kirja. It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. No nyt sitten vasta huomasitte minut. You accessed the restricted section? But how? Perhaps it's best you spare me the details. Joo, älä, en oo kertomassa. In fact, the book was below the restricted section. Kattokaa, kun sepät hiukset. I want to hear everything. First, let's have a look. Some of these pages seem to be missing. Mutta totta kai sieltä puuttuu sivuja välistä. It appears someone has got to the book before us. 0 + 3 + 5 No 2. Eli 0, 1, 2, niin se on tommonen ihme monsteriukkeli. Tämmönen. 4 + 1 eli 1. Ja 5 tarvii lisää, että tulee 12, niin 7. Eli 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja se on tämmönen joku oktopus. Tämmönen. Open. Woohoo! Kissa. Joo, kyllähän tässä nyt ihminen nauttii, kun pääsee vähän tylypahkan pihoilla juoksemaan. Ja tossa on ne kivet. Näillä kivillä, kuulkaa, Hermione vähän tuuppas. Nyt on vähän niinku pataa. Hei, vuohi. Pääseekö tänne sisälle? Pääsee. Kurpitsoja. Leave her alone. Stupid bat! Okei. Okay. Allow me to put you out of your... I'll watch the light go out of your eyes. Okay, hey! You're going to regret that. Aika super! Skip moving on my research before they return. Who is Priya? You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioner, has her own shop in Nocturne Alley. She's a traveling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do. Okay, I'm super happy right now. Täällä on lesbian couple. Hei, mulla ihan oikeasti kostu silmät. The Trials of Merlin. Mä olen aika happy. He created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Toi Nora vaikuttaa ihanalle. I have the mallow sweet. Ihana. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. My word! Did you see that? Merlin's the flames make the pyre sink. Oh my god. It's working! Se Merlin! Se vaan kasaa tossa sen teltan ja häviää. Moikka, Nora! Moi moi! Hello, sir. What do you sell here? Hello. I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Tyttöä tai poika. Jep. No me myyään tää. Sell item. I'll have no trouble selling this. Thank you. I hope to see you again sometime. Yes, yes. Ilmatojuomaa löytyy. Haluuko joku juoda? Mitä? Saatiinko me joku uusi sauva juttu? Tää on hieno. Mä en tiedä mihin mä ammun. Tuolla on nyt jotain. Siinä on kai spiderikoihin. Äiti! Täällä oli vähän puita eessä. Ei ku väärä nappi. Keskity. Se on väärä nappi. Anteeksi. Se on edelleen kolmio. Kun painat kolmiota, sä suojaat itseäsi. Joo joo. Hyvä. Joo. Loista.
Suojaa. No! Suojaa. Levioso. Sitten hakataan. Hyvä. Chillaa, chillaa. Kaikki hyvin. Hyvä. Rahea. Siellä. Ja boom. Saakeli. Juodaan yksi pakkeli. Väistä. Hyvä. Missä sä oot siellä? Väistä. Ei. Noin. Mä en tiedä missä sä oot. Let's go. That was quite something. Vitsi, että on tuska heti. Fionn's cards. Okei. Hei! Onks ne semmosia palloja, että mun pitää ottaa ne tonne ja laittaa ne tohon? Tulkaas tähän. Kattokaa, kun meikä osas. Mitä hitsiä? No niin, tulkaa perässä. Oho. Kato, kun meikä osaa. Tullut pelattua pikkusen Genshin Impactin. Merlinin tehtäviä tehty. Thank you for proving them wrong. Ei mitään. No trouble. You managed to free your cards fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. Enhän mä kuollut kuin varmaan 3-4 kertaa. You've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. Kiitos tosi paljon, että katsoit taas videon. Muistathan tykkäillä siitä ja tilata kanavaa. Me nähdään seuraavissa videoissa, joten siihen asti heipati hei!